No moro, taas ollaan Tukato konepällin alla. Kattelin tässä, että tästähän on jo 7 vuotta aikaa, kun polttoaineen suoratin vaihdettu, niin vaihdetaanpas nyt sekin. Kokeillaan sen sijaan, että jos tämän saisi jotenkin siististi tyhjennettyä, eli täältä kun saisi suppilon jostakin tänne alle. Ahdasta. Se hiljakseen menee. Yritän avata tuota pohjaproppua tuolta. Löytetään ilmaruuja, jos sitten alkaisi jotain tapahtua. Otetaan sitä ilmaruuvu irti kokonaan. Johan tehoa. Nyt alkaa loppumaan. Otetaan pohjapropun kokonaan irti. Nyt se alkaisi olla tyhjä. Katsotaan saadaanko tää auki. Eihän se tahdo lähteä. Noin on suoratin irti. Valitettavasti Motonetissä ei ollut Boschin suoratinta, niin on nyt tällainen Bixi. Eiköhän tääkin nyt asia saada. No, se on hyvä. Ilmaruuvikin. Katsotaan miltä tää näyttää nyt 7 vuoden jälkeen tää suodattimen sisältö. Ei täällä kyllä näy ensimmäistäkään vesitilkkaa. Eli sen puolen ihan ok. Aika huono starttas, taisi olla vähän virta vähissä, mutta katsotaan nyt tuolla on onneksi hypasta, niin lämmitellään tätä vähän, jos se notkistuisi siitä. Nyt olisi vähän aikaa vepastopöhissä, kokeillaan mitä nyt tapahtuu. Hehkun. Saisi olla virtaa kyllä enemmän akussa. Tää on nyt vähän virta lopussa. Kokeillaan uudelleen. Ei se kyllä tällaisella pyörityksellä lähde. Pitää varmaan ladata akkua. Ei se lähde. Virta lopussa. No nyt ollaan oltu 1,5 tuntia johdon päässä, eli vähän on ladattu. Taas irti. Katsotaan kuinka nyt käy. Katsotaan näkyykö vuoteja. Ei taida vuota.
Tuo akku kyllä pitää nyt selvittää, onko siinä jotain hämminkiä. Tää on joku M+ tää akku. Tosiaan 7 vuotta vanha, et ehkä se pitää uusia.